Teille vielä erityisesti tervetuloa. Tää on Ala-Piippolan tila ja minun nimi on Petri Piipponen. Ja työ olette käynyt täällä, tai siis teidän koulu on käynyt täällä varmaan 15 vuotta, melkein joka vuosi. Mehän ollaan Heinävaarassa, eli entistä Kihtelysvaaran kuntaa, nykyistä Joensuun aluetta. Mutta se teidän homma nyt, tuossa on peltoa, siihen on tarkoitus kylvää nyt ruista ja se käsin kylvettään, niin se käytetään tälleen kädellä kämmenestä, että se leviää silleen tasaisesti. Niin sitten kylvön jälkeen, että kun tuo koko ala on kylvetty, niin sitten otetaan nuo rautaharavat ja ruvetaan peittämään sitä siementä, koska siinä käsinkylvössä se jää pintaan, niin se on pakko jollakin muulla tavoin ottaa. Muuten se ittää hirveän epätasaisesti, varsinkin kun on näin lämmintä. Tuo viljalaike, joka kylvettiin, nyt kun se leikataan, niin leikataan aluksi silleen, että 4 leikkaa ja toiset 4 on siinä ottamassa niitä leikattuja korsia. Ja kun se vilja on kaatunut tuonne päin, niin leikataan myötävasten, niin niistä tehdään sitten lyhde. Ja sitten kun sidottaan tää lyhe, niin menette tälleen kahareisin ja otatte täältä alta paatte tämän korsi sitten lyhteen ympärille. Se pitää huolella tehdä, että se kestää tällaista käsittelyä myöskin vähän aikaa sitten kuivana. Okei. Sitten. Nyt kun nämä on leikattu, niin tehdään tämmönen hattulyhde ja siinä ne saa kuivua ainakin viikon. Mitä kuivemmaksi ne lyhteet saadaan, niin sen helpompi se on sitten tuolla riihessä se puiti. Ja sen jälkeen niin kun sitä riihtä ruvetaan lämmittämään, kun se on eka ahdettu se riihi. Ja sitten puidaan ne, eli erotetaan nuo jyvät noista tähkistä. Eli nyt rupeahan pyörittämään. Kovempaa vaan. Tämä on riusa ja se pitää saada pyörimään tällä tavalla, että se osuu se koko kieli tuohon. Ja sitten tätä sanottaa niin kuin ravaamiseksi. Se lyödään tuohon seinään tähkät edellä, niin siitä irtoaa ne jyvät. Näihin jyviin tulee vielä se savun maku, että nämä maistuu ihan erilaisilta kuin kaupan ruisjauhot. Hei, hyvää päivää! Nyt se on loppu, tää on se viimeinen finaali, että nyt me leivotaan se leipä. Niin nyt voitais muistella, mitä kaikkea on tapahtunut ja mikä oli parasta. Jos sä kuljet rauhas, se tulee kauas kantamaan. Lyödä voit nastan myös lautaan, jos taot nopeampaa vaan povemaan. Siispä säästellen vaan vadani, mutta matka ei oo satani. Oma tahtiin vaan ja askel kerrallaan, tää matka on maratoni. Kilvalle ethän lähdi, vertailun maailma on leviä tie, joten seuraathan vaan sun tähteen. Kun aina joku sua kyttää, tyttyrää tykkää, mitä ikinä teet. Siispä anna sen sut vaan sytyttää, ethän epäile yhtään, kun läpi meet. Rauhas, rauhas, tulee kauas kantamaan. Olla voit mestari ainoastaan, jos kilpailet vaan itseskaan. Sä olla voit mestari
ainoastaan, jos kilpailet sä vaan itseskaan.